Fanien kuukausia kestänyt odotus ja 90 metriä leveä Helsingin Jätkäsaareen rakennettu esiintymislava täyttyi 2,5 tuntia sitten. Parituntinen energinen show ei pettänyt ainakaan faneja. Aivan mahtava. Madonna oli oma itsensä. Ihan loistava kyllä, että kaikki lunasti lupauksensa ihan täysillä ainakin mun mielestä. Mieleen jäävä, ihana, aivan mahtava. Siis semmonen, ja sitten mua niinku ilahdutti tämä Madonnan semmonen positiivinen ja iloinen olo. Et se tuntui, että se niinku tarttui kaikki. Aitous. Joo, energisyys oli kyllä hyvä. No. Konsertissa kuultiin Madonnan uusimpien kappaleiden lisäksi myös joitakin takavuosien hittejä, kuten yleisön konsertin loppupuolella vilnyt Like a Prayer. Pohjoismaiden kaikkien aikojen suurimpaan maksulliseen konserttiin sulloutui 85 000 ihmistä. Heidän lisäkseen konsertista nauttivat tuhannet ihmiset Jätkän naapurisaaressa Lauttasaaressa. No vähän huonosti kuuluu, luultiin, että kuuluu vähän paremmin, mutta ihan hyvä tunnelma, aika paljon porukkaa. Joo, bassot kuuluu hyvin, mutta diskantit ei ihan niin hyvin. Ja kun on hyvä sää, niin ei se haittaa, vaikka ei hirveästi kuulekaan, kun voi olla piknikillä. No ensinnäkin koiran kanssa sinne ei pääse. Niin, se nyt on jo yksi syy. Plus, että mulla on ehkä vähän tommonen ahtaan paikan kamma tuolla. Poliisin mukaan sekä yleisö että muut tilaisuudesta ilon irti ottaneet ovat juhlineet nätisti. Etukäteen suurimmaksi haasteeksi pelätty ihmismassojen purkautuminen Jätkäsaaresta kaupungille on parhaillaan käynnissä, mutta ainakin toistaiseksi se on sujunut hyvin.